Joo, eli ongelmana tässä oli polttoaineen imupuolen letkutankista ilmakuplia virtasi putkessa ja käyntiin lähtö. Eli aamusella hyrähti käyntiin, pyöri vähän aikaa ja sammui ja sitten ei millään muuta kuin ilmaamalla konetta. Mutta jos käyntiin sai, niin pyöri kyllä päivän ihan hyvin, mutta se on ongelma seisonnan jälkeen. Ja tuo polttoainelekko kulkee tuolla runkonivelen keskeltä tätä kartani vierestä on nivutettu hirmu tiukasti muihin letkujen kanssa siellä. Ja ajattelin, että en rupea kyllä sitä melkein purkamaton paikka, niin vedän tuosta runkonivelen yläpuolelta niin uuden letkun tuonne tankin lähtöön. Ja tuo tankin lähtökin on semmoinen, se on helmiliittimellä nipassa 10 millin putki jatkuu tankin pohjalla ja yläpuolelle tulee se letku semmoisella 10 millin helmiliittimellä kiinni. Eli siinä on niin 2 helmeä peräkkäin tuossa liittimessä. On ihmeellinen systeemi siihen rakennettu. Nyt ei ollut letkua, käyn huomenna hakemassa 10 millin sisähalkaiselta olevaa letkua ja katsotaan, jos sitten rupesi valtta pelaamaan. Iso homma oli ehtiä vika kyllä löytyi, mutta siitä, että mikä ratkaisu sille tehdään.